Tässä videossa Olli lukitaan pakohuoneeseen, jossa olevat patterit nostavat lämpötilaa jatkuvasti. Pakohuoneesta pääsee pois vain ratkaisemalla loogista päättelykykyä vaativia tehtäviä. Olli voi halutessaan myös soittaa Joonatanille, joka on verrattain hyvä pakohuoneessa, mutta puheluiden ajaksi lämpöpuhallin laitetaan täysille, joka nostaa lämpötilaa entisestään. Multa loppuu elämästä moti. What up kaikille, se on Raitseri täällä, terve. Tänään pelataan Modern Warfarea Litmosen Ollin kanssa. Ja ensimmäisenä pelivuorossa on Litmosen Olli. Kiitos. Mitä vittu? Ajokorttia rekisteriote. Joo. Oho, se oli Kimus Plus jäsenys, vai 5996. Miks täällä haisee? Tässä mulla on hallintapaneeli, josta mä voin säätää Ollin lämpötilaa. Ei sitä tarvi laittaa päälle vielä. Ei herran jumala. Vittu täällä on kuu. Meillä on läppäri, joka on nippu sitten kiinni. Pingo. Ei pingoa perkele enää. Täällä on esimerkiksi B4 tuossa löytyy, joka on täällä. Eli mun pitää todennäköisesti yhdistellä noita tuolla. Joo, tämä on aika väärinpäin kirjoitettu. Ja mun pitää jotenkin helvetin matikkaa alkaa tekemään. Tiedätkö nää paljon mun matikkaa oli yläkoulun jälkeen? Oliko se kutonen? Se oli vittu vitonen. Vitonen? Joo, mä saan vähän sen raapustettua tuohon vaneeriin. 45 kertaa 60, eiku plus 69. 45 plus 69. Tää näyttää ihan siltä niinku mä oisin istunut linnassa joku 7 vuotta. 104, ei saatana. 104. Miettikääpä sit. 204. Joku 208, 312, 416 ja sitten vihoviimeisenä. Voi vittu, menikö matikka sillä lailla, että mun piti eka tehdä nuo kertolaskut? Sekin varmaan pitää paikassa. Mä en tiedä, miksi mulla on tämä joulupata vieläkin pää. Miksi sä oot antanut mulle tulitikun? Haluatko nää niinku tappaa mut tänne? Ymmärrätkö nää, millainen kiire sulla tulisi niinku porata tämä auki? Ootko nää sokerivarkas? Missä sokerivarkas? Elää! Mehän tästä saa mittaa selvää, kun nää näyttää kirjaimet jotenkin tisseille. Vantaallainen kaveri kyllä kertoo, että miten näitä nyt niinku aukaistaan näitä lukkoja, vaikka et tiedäkään koodia, mutta mä en kyllä enää muista. Kun vantaalaiset voi kommentoida sinne sitten, että miten se tapahtuu. Peili. Vittu mä oon tyhmä. Ymmärrätkö nää kuin tyhmä olo mulla tulee, kun mä näkin sinne numerotkin nyt oikeinpäin. Mä tajusin vasta nyt, että mulla on peili tässä. Lopuksi lisää vastaukseen 271. Sä oot ihan vittuillessaan tuon vielä kirjoittanut tuo. Sehän tämä lukko tai joku tämä lukko. Eihän siinä mitään muuta mahdollisuutta. Teikö mä oikeesti soittaa Joonatanille matikka niinku laski? Silloin kuitenkin puhelimessa laski. Mä haluan soittaa Joonatanille. No niin, joo. Puhelimessa Joonatan. Kiitos. Kiva, että ei yhdistänyt sihteerille. Nyt on äkkiä. 619 plus 271. Mitä se tekee? 890. Vitu toho! Mutta jos Joonatankin sanoo, niin ei se kyllä se tietää. Se on fiksu mies. Eli mun pitää laskea nää kertolaskut ensin, eikö niin? Kiitos. 45 kertaa 5. 90 kertaa 4... Eiku vittu, mulla on oikeesti mulla mennä sekaisin pää täällä, kun täällä otin kuu. 45 kertaa 5. Ei vittu, mä laskin pelkästään nuo kertolaskut äsken. Mä oon ihan tillin tallin. No niin. Litmanen nyt vähän skarppaa. 370 plus 69. Mä oon pakko ottaa tää paita pois. Tää on todennäköisesti viimeinen video, minkä te näette multa. Mä alan aallasten jäseneksi, koska mä en vittu kestä tätä enää. Tämä on se, mihin mä haluan käyttää aikaa vittu pakopeleissä. Yleensä niinku pakopeleissä on 60 minuuttia aikaa niin ratkaista kaikki tehtävät. Joo. Sulla on mennyt nyt 45 minuuttia yhteen tehtävää. Mulla on ihan hyvä olla täällä, kun mä pääsen näköjään ulkomaalle reissuun, niin mä en nyt oo vittu täällä. Mä ihan turhaan soitin Joonatanille, kun vittu mulla on luvut täällä väärin. Mä en tiedä, että mitä mä kysyisin. Mitä vittua nää oot laittanut mulle matikkatehtäviä? Ja mä näytän näin turvonneilta. Onko se tää kuumuus, joka mä teen? Moro, mitä jäät? Moro, onks sä päässyt pois? No paska vitut on päässyt pois, kun en mä eteen, että sä mitenkään sä hommas. No niin, mä meneekin senkin. Näytäpä ympärilles paikkoja. Mikä tuolla on? Onko se läppäri? Joo. Mitä siinä näkyy?
Ei vittu, tää pitää aukasta tää läppäri tällä saatanan sykkärin. No vaan, sulla tuli niinku kädessä. Ei perkele. Mä avaan tämän, mä pystyn olemaan täällä kuumuissa, mä soitan sulle jos tarvii. Soita. Siis mun pitäis oikeesti saattaa nippuside auki yhdellä tulitikulla. Mites mä en saa? Tää on ihan vitu vaarallista. Tätä äläkää tee koton. Tää emuusin kanava on vaarallisin hetki ikin. Katkea. Mä laitan tämän tonne kantarellikeitto. Tää on niinku jouluvaloja koettais aukesta. Voi jumalauta. Onneksi mä oon hyvä aukaseen jouluvaloa. No niin, mitä meillä löytyy täältä läppärisää? Kolmio start. Mikä helvetin kolmio? Mitä mun pitäis saada tästä läppäristä irti? Pitääkö mun paskoa tämä? Onko tää laitettu vaan tänne tämän takia, että tää on kontenttia, kun mä hermostun, häh? No niin. Pääsikö poissa? En. Homman nimi on, sain läppäri auki. Tää ei varmaan kuumottavimman asia, mitä koskaan tehnyt, mutta tää läppäri ei täällä ennen kuin mä en saa mitään irti tästä. Tää ei lähde käyntiin. Ainoa mitä tässä lukee on tämä. Numerot on kaikki ihan normaaleja. Joo, täällä on kolmioita näissä. F on väärässä paikassa. Siinä on näppäimistä väärillä paikoilla. Onko? Missä kanssa startti-teksti on? Aa, niin vittu, alkaako se täältä? Se osoittaa siihen, niin lähdepä siitä nollaan. Nolla. Koska silloin se tekee selkeän niinku kaavan, se ei hypi niin sitä mihinkään. Come on! Auke! Come on! Come on, tiikeri, nähdään vähän ajan päästä taas varmaan vittu. Täällä on aivan helvetin kuuma. Eikä tää nyt saatana auki. Joo. Siihenkin tää on vai? Eli vitus. Mitä helvettiä on oikeesti? Onko tässä joku lukko avain vielä? Eihän se nyt millään vitulla oo tää. Kai tää aukiakka. Tuohan niinku neitsyttä koittas noin. No mahtuuhan se sitten sinne, kun väkisillä yrittää. No niin, katsotaas mitä täältä on. Ja lisää pingoa, voi jumalauta, mä tykkään tästä pingosta. Sen lisäksi, että mä oon ihan paska näissä, niin mulla ei oo saatana edes tilaa täällä. Eli meillä on täällä tämmönen taulukko. Vai se näin. Jokrates. Saiko sen kun levydilin, kun sä enää vastaa mulle puhelimeen vittu? Oh, mä luulin, että sä saat jo levydiilin, kun näet vastaa puhelimeen. En mä mitään diilejä saa. Sulla nyt näkyy noita... Siellä salkussakin lukee niitä edelosia, F-pitosia, niitä oikeutta tähän, koska meillä on kaikkia kirjaa. Aivan. No täytyykö mun yhdistää nämä H2-set esimerkiksi, H2F, nämä kaikki laittaa, koska ne on kaikki täällä. Onko sulla kynnää? On. No niin, pistä pisteet kaikki niin, mitä lukee siellä. Okei, okay. Mä saatan sulle myöhemmin, niin mä saan tauon tästä. Jes, soita kerro miten edelleen. Ei. Miten mä en tajunnut tätä? Tämä on ihan ilmiselvä homma. H1. Ja onhan tämä ihan perseestä, eihän siitä nyt pääse mihinkään, mutta tämä, että mulla jalka kramppaa ja se kestää ikä ja terveyttä saa hommassa, ei herranjumala. Mitä helvettiä tästä nyt niinku muodostuu? Väisänen, ihan niinku mä olisin Väisänen, vaikka suorittaminen ei ehkä näytä ihan siltä. Mä en saa mitään irti tästä. En tiedä, mä soitan Joonatanille. Joonatan. No mitäs? Moro! Soitteli vaan, että miten menee. Ihan hyvin, on mukava päivä. Heräsin 9 maissa. Joo, ei mua oikeesti vittu kiinnostaa. Ei mua oikeesti vittu kiinnostaa. Ei, kuuleko nää mua? Tilanne on nyt tämä. Mä oon värjännyt tänne kaikki, mitä meillä tässä oli. Ei, siinä se lukkee se koodi. Mitä helvettiä? Siinä lukkee 593. Misää vitussa? YouTubeen näettekö te 593, ne tuotellaan tää oli näkkeen. Ei saatana! Ei vittu, ei oo todellista. Miks sä tällaisista soitat mulle? No en mä oo sokia ukko, joka on paniikissa tällä hetkellä. No niin, 593. C-salapim. Saanko sä C-salapim? C-salami. Salami vastaa. Saatiin se sitten. Mä en tiedä kummi tässä pelaa tätä peliä. Onko mä niinku vaan kärsimässä ja Joonatan vaan auttaa? Eikö Joonatan pelaa?
No niin, nyt on se liuska ja neljänumeroinen koodi. Kyllä. Nyt ei tarvita muuta kuin ne liuskat, nyt käytetään peitä toisinpäin. Hetkinen. No. Mallivastaus. Tietokoneen mallia. No sitä mäkin alkoin miettimään, mutta eikä se nyt saatana niin... Se on neljä kirjaiminen. Ei, kyllä se on tämä saatana. R41, ei vittu, kyllä se on tämä. R417S. Ja S-sähän se löytyy täältä. Anna malli, voi vittu ihan oikeesti. Meikä on legenda. Vittu mä kuulen tän. Mitä helvettiä nää nyt olla tekemään? Tilasit kebabia. Joo. Onko meillä niin vitun pitkään mennyt tän? Kumpaa sitä. Joo, mä kumpaan, mulla vittu vähän heikkenee tämä toimintakyky tässä. 4691. Mistä se 4? Eli tää näin päin vaan. YouTube. Nyt te näette, koodi on 4691. Katsotaan kauanko rullilla menee huomata. No vittu tästä mä lähtisin. Näin päin näitä luetaan, eikö niin? Luetpa vasemmalta yllältä vaan läpi. Vasemmalta yllätä vaan läpi. Joo, rivi kerralla. Oo. Voipaan. Koodi on, ei saatana! Ei vittu! Ai saatana. 4691. Aukes! Aloita pienestä, tavoittele suuria. On vähän niinku meikä. Meikä aloitti tiskarin. Sitten meikästä tuli LVI-asentaja. Mä en oikeesti vittu ymmärrä tätä. Mä en pysty tekemään tätä. Mä tarvin vettä ja Joonatanin ilman, että tuo lähtee tuo pumppu päälle. Mä pelkään tuota. Mä vittu, mulla loppuu moti elämästä ihan oikeesti. Yeah, what's Gucci, my dude? Hei, mä pitää pelata pingoa. Sä näytät Dennis Rodmanin slovakialaiselta selvulta. Dennis Rodmanovski. Muistat, että mä alas susta tekemään diss-trackki. Noniin. Joo. Meillä on pari vinkkiä. Ensimmäisenä. Tiikeri kamaa. Se mikä on samaa. Ja tämän toisella puolella lukee, että aloita pienestä, tavoittele suuria. Tiedätkö mitä? No. Mulla on aina mitä siinä salkossa lukki. Etkö tuu mikä niissä ruudukoissa on saanut keskenään? Tässä. Tarvitaan vielä yksi. Tässä ei oo. 48. 82548. Mä oon ihan niinkuin olisin Kanarialla saatu. Kamaa! Yksi vielä. Miten tämä pitäis saada auki? Tarviinko tätä saa auki? Mikä tämä on? Lappu, missä lukkee, että avaa vain virhetilanteen saatuessa. Miten tämä pitäis saada tätä pois? Mä tiedän nyt, että nää on ihan mielissään, kun nää tehnyt. Uskomattoman hauska. Niinku täällä ei osa tarpeeksi kuuma. No niin, alkaa paketti aukia pikkuhiljaa. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas. Kui vitu monta kierrosta nää on tehnyt tätä. Moi pussi. Täällä on varmaan joku kalanpää täällä pohoi. Alkaa mies liikkuu niinku vanha ukko. Nappuloita pojaa. No sinistä, punaista, keltaista ja läpinäkyvää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eli keltainen on niinku kakkonen. Niin mihin mun pitää toinen sininen laittaa? Semmonen olo on niinku se ollu infrapuna saamassa ihan vitusti liian pitkä. Pakohuone arkkitehti ei vastaa mulle puhelimeen, niin mä ajattelin, että mä saatan sulle. Kun nää oot niin kokenut, ei. Ja meillä on täällä lukko, joka on näitten värine. Joo, ja tuossa on meidän väritelmä. Meillä puuttuu yksi sinisen sävyinen väri. Mitä mun pitäisi tehdä tälläkin ihan oikeesti? Tunkinko mä tämän poikittain perseessä, jos sä... Onko se näppäimistö? Error. Mikä helvetin error? Voinko mä avata tämä, vaikka ei oo sattunut virhetilanne? Mä mietin, että jos se on error, niin katso ne numerot tästä. Eli E on vitonen. Haluatko nää mehua? En halua mehua, mä oon vittu vihje. Elä saatana ammu tänne nyt! Lopeta vittu! Piu!
Miten tuo on mahdollista? Mitä helvettiä? Kato mitä mä tein! Herra Jumala! Onko meillä nyt armeijan auttamassa? Siis tää ei... No niin, nyt tämä vittu auki. No niin, saatana. Se oli ihan oikee se numero. Mitä helvettiä mun tällä pitäis tehdä? Onko nää tänne läppärin pohojaan laittanut jotakin? No et nää nyt niin varmaan tekis. Fatboy L laittoi mulle luuria korvaa. Tää mä tiedän, että tämä ei liity mitenkään tähän tehtävään. Mutta mä oon epätoivonen. Tää on vittu täältä! Sieltä löytyy avain. Sieltä löytyy avain, kun ruuvailee vaan tarvitaan. Ai vittu, tuo on kuuma. Miten mä saan tuo... Se on auki! Olisikö nää nyt päästä mut helvetti näistä kahleista? Oh. Mä en pysty kannattelemaan itseään. Mun jalat ei kanna. Musta tuntuu niinku mä oisin halavaantunut. Haista paskaa! Mä en tarvi sun apua!